Removed. Juu, eihän kukaan tällaisia valoja edes halua laittaa. Saahan sitä laittaa, jos haluaa. Hyvä, niin tulee samalla testattua valotehoa muutenkin. Nää on Amisautosta ostettu nämä valot. No tähän menee nämä samat kuin mitä kaupasta ostetaan, että ei kai ne nyt sit mitenkään hirveän tehokkaita oo. Minä niistä vateista juurikaan mitään ymmärrä. Katsotaan lähteekö se käyntiin. Tää on seissyt täällä kylmänä aika kauan. Pyhäinpäivä muistuttaa meitä siis. Taisi mennä kaasutin märäksi. Tulevaisuutta, mutta samalla se on kutsumassa pyhän ääreen. Ja pyhän ääreen on sitten tämänkertaisen gospel-karakterin viimeinen laulu. Pitää taas huijata. Totapas. Oikein hyvää loppuviikkoa ja oikein hyvää pyhäinpäivää sinulle ja sinun läheisillesi. Hei hei. Ei oo tuo. Terve, Pauli. Joo, tää ahdistavaa on tää. Varsinkin sit, kato nyt, varsinkin kun rupee sahaamaan sitä tyhjäksi sitä akkua. No lähtee se, jos mulla on kaikki päin helvettiä tässä autossa. Kaasutin on täynnä bensiiniä. Koska multa puuttuu tästä vielä se toinen kylmäkäynnistysmekanismi. Tai on se mulla, mutta kun se ei ole toiminut. Mä aina unohdan korjata se. Ei siinä mitään vikaa sinänsä ole, mutta unohtuu vaan korjata se. Niin sillä mä olisin saanut sen tälleen manuaalisesti käyntiin, mutta nyt mä en saa, kun se ei toimi. Mun pitää laittaa akkuukin pakottaa virrat päälle ja sitten täältä. No, se on imetty jo tyhjiä. Lähtisikö nyt? Ah. Sitten katsotaan ne rallivalot. Ei täältä mitään näe ulos.
Pystyisikö se aukeamaan tolla? Joo. Tossa on nyt parkit. Niitäkään ei oo. Tossa on ajovalot. Pitkät on sitten. Pitkiä. Eihän mulla on johdotuksia. No eihän se toimi ilman johtoja. Helvetti soikko. Aha. Järviradio. Uskaltaakohan tää vastata? Tuleeko sieltä joku spoileri? Äkkiä vaan kiinni toi jos. Hei, olen Simo Kumppani lehdestä. Minulla on... No joo, kiitos vaan. Ei ollut kyllä spoileri toi. Niin, no niin, nyt voi testata. Eli valot on päällä. Pitkät. No eihän se päivällä tietty näytä mitään. Kristilliset arvot ja itsehallintoon perustuva vapaus ja toisella puolella ääri-individualismi, vasemmistolainen kulttuurisosialismi, woke. Onhan ne nyt. Purkamaan tätä perinteistä järjestelmää. Tässä pimiä. Erityisesti tarkastelussa tänään on woke-ideologian eli kulttuurisosialismin vaikutukset. Tietty nyt on vähän hankalaa, kun ei toimi ne varsinaiset pitkät, niin ei osaa sanoa, että onko se nyt hyvä vai onko se huono. Mennään ajelemaan. Joo, se tulee kesää tähän. En minä siis tiedä paljon tämmöistä lisävalot niinku teoriassakaan valaisee. Kai siihen joku tekniikan maailman testikin on. Sekin pitäisi ensin löytää jostain. Mennään tänne jäälle katsomaan mihin asti ne näyttää. Jos sitä nyt täälläkään voi nähdä. Sekä miten evankelis-luterilaisen kirkon Onhan johtajat tossa. ovat valmiit jopa muuttamaan kirkkoa niin, että se Ihan vastaisi kiva. paremmin tämän ideologian aatesuuntaan. Eli voimallisen aatteen äärellä olemme tänään ja tästä toivotan tervetulleeksi keskustelemaan dosentti Ilmari Rostilan ja päätoimittaja Santeri Marjamäki. Mutta lähdetään liikkeelle siitä, että Rostila kirjoitit kirjan 7 veljestä. Karburettorenkin. Ja kirjan nimi on 7 veljestä. Vapaus, demokratia ja kansanvalta. Mikä on kirjasi ydinsanoma? Liittyykö se mitenkään tähän tekemääni alkujuontoon sisällöllisesti? No kyllä se liittyy ihan läheisesti. Juu, ihan ne on. Mä oon yrittänyt selventää siitä, että minkä takia Hehkulampulasi, tai kun... Katsotaan saaks mä irti tosta tuo. Noin. käytännössä unohdettu vaan, koska Mihin se meni? meidän tämä pitkä niin sanottu liberaalinen edistys Sinne se meni hukkaan. on meidän No mut nyt sitä- yksi on pois pelistä, ei me sitä tarvita. Me ei oikein osata lukea sitä 7 veljestä enää. No voisin mä tarkastaa mihin se meni ihan, niin tietää Historia jatkoa. on tämmöistä etenevää, suoraviivaista edistystä. Onko se tuolla jossain välissä Viime vai? vuosina me on huomattu se, että Katsotaas tosta. ei Ei kun maailma mistäs mä sen sillä näen? lailla Ei kun joo, täältä. toimikaan kuin mikä olisi meidän ajatus ja on ollut meidän Se on ajatus. toi. Ja nyt niin kuin tässä ajassa, jos näin saa sanoa, niin meidän on mahdollista nähdä
Seitsemän veljeksen syvä sisältö, jos me vaan luetaan sitä Hetkinen. oikeasti. Eli että se on toki humoristinen kirja, mutta se käsittelee semmoisia asioita, jotka on Ai toi hyvin ei vakavia ollutkaan asioita. globaali Ja niillä muutos. keinoilla, millä Aleksis Kivi pystyi sitä käsittelemään. No Kirja se alkaa selittää. tämmöisellä lainauksella kristillinen vapaus ja No sieltä löytyi se kristillinen syy. suolat liittyä yhteen vain kansakunnan ajatus ja todellisuuden selkiytymisen kautta. Kyllä, joo, se on aika niinku, voisiko sanoa komeasti ja kovasti sanottu, ja siis se perustuu tämmöisen ranskalaisen poliitikan filosofin Pierre Maneen ajatteluun siitä, että miten meidän länsimainen sivistys, meidän historia, Yeah, it is possible to make adjustable light so that you change the angle. ja perustuu, jos sitä on vielä olemassa, niihin ihanteisiin, jotka oli siellä ihan antiikin ajan demokratia ja sen laajeneminen. I have no idea how in real world these kind of lights are adjusted. At what direction? Niin, että se yhteisö, missä olemme jäseniä, mihin kuulumme, se on se, mitä me nykyään kansakuntana tai kansana ja maana, isänmaana. Katsotaas noin renkaat. Tämmöisen pohjavireen, joka tässä mainittiin, että se olisi tämmöistä Missä kunnossa ne on? kansakuntaan ja kristillisyyteen liittyvää mesitsiä. No ilman muuta se varmaan Ne on näköjään ihan on priimat. suomalaisille hyvin tärkeä semmoinen oman identiteetin muokkaaja se kirja. Mutta itsellä on nyt hetki aikaa, kun on siitä sillä lailla viimeksi lukenut sen sillä lailla niin kuin ajatuksen kanssa, että Jos ajatellaan tällaisia pysyviä arvoja tai agendoja, Se ei oikein kestä repimistä tää kone. Onko siellä joku fipa siellä? Onko siellä on joku osa rikki tai sitten mulla on jäähdyttimessä joku vika? Vaikka eipä se nyt muutenkaan kestä niin kauheasti. On se tuolla tyhjällä perällä aika hankala. Kulttuurisen kumouksen esitaistelijoilla, kuten esimerkiksi tämä Herbert Marcuse, niin heillä Tohon jää kyllä kiinni, ei voi ajaa. tulee mieleen kuin Marx. Ja että se onkin niin, että sellainen yltiöliberalismi, joka kaikin keinoin pyrkii Siinä on. se ja sitten tietysti ehkä vielä selkeämmin kaikki tunnistaa se, että millä tavalla tässä puhutaan tämmöistä dekonstruktionismista ja näin, niin nykyisessä akateemisessa maailmassa niin pyritään rikkomaan niitä asioita, jotka kuitenkin on sellaisina vaistoina, mutta hyvin syvää viisautta sisältävinä uskottavuudessa. Joo, se on ihan kiinni siitä, minkälaisia ääniefektejä löytää, mitä voi lisenssoida. Tossa kuorma-autossa kävi silleen hyvä tuuri, että siihen löytyi kunnon äänet. Mihinkään muuhun ei koskaan löytynyt. Very long time. meidän yhteiskunnassa ilmennyt
I haven't made the mirrors and handles yet. Oon seurannut ainakin joskus sitä. Se on tulossa se, että se visuaalisesti uppoo lumeen, niin se tulee sitten myöhemmin, mutta vasta sit siinä vaiheessa, kun toi kartta on valmis. Ja sitä ei pysty vielä sanomaan, että milloin se on valmis. Kyllä se periaatteessa voisi jo nyt olla valmis. Niin ite. No, it's the same radio. I don't change it just because I can change it. It will have the same features as the old radio, so there is no need to change the item at all. Very long time if you drive it with care and service it, like supposettu. It works very long. It's hard to say how reliable Satsuma is. Let's say that you can drive it so long that you already want to start fixing it before it actually breaks down. Siinä oli viri kone eikä ollut pakoputkea paikallaan ollenkaan. Se oli jääratamoottori oli siinä toisessa saveessa. Tää on ihan vakio. Tässä ei muistaakseni ei mitään. Tää on vielä niinku se aivan niinku vähätehoisin versio. Eihän tää mene niinku hyvä jos 140 pääsee. Yes, it's very dependable if maintained correctly. No ei ainakaan vielä pysty avaamaan sitä taka-akselia, että se, jos haluat vaihtaa välityksiä, niin menet joko fleetarille vaihdattamaan tai sitten vaihdat toiseen akseliin sinne tilalle, missä on eri rattaat sisällä. Yes, if time is running out, if time ends, then it's free to play. Mitä tosta akselista? En mä pääse. Mitä siitä sanotaan? Niin, että me voitaisiin hypätä jotenkin suoraan omasta todellisuudesta siihen ihmiskuntaan, unohtaen sen, että ihmiskunta ei ole mikään poliittinen, demokraattinen asia, vaan se ihmiskunta on olemassa erilaisena NA. Ja se nyt oli NA. Voisiko tiivistää niin, että silloin siinä on myös niin kuin vallankäyttäjinä jotkut muut kuin demokraattisesti valitut kansansa edustajat. Mutta tämä ajatustapa oli jo niin kuin, on ollut tavallaan mä sanoisin näin, että se voke, niin se kärjistää sen niin, että se tulee kaikkien ihmisten silmille vielä eri tavalla niin, että meitä ei kun se on täällä. Niin sanottu eliitti, yliopistoväki, akateemiset ihmiset pyrkii
kasvattamaan tai holhoamaan, on kouluttamaan ikään kuin mekaanikalla. Täällähän se on. ihmisiksi. Ja jos sallitte, NA on... mä haluan konkretisoida Aha, sen se on tommonen pitkälle. Mä tässä ennen tätä ohjelman alkua 4.11 välityksellä oleva kirjastossa. Ja siellä avoin perä. näin sitten julkipantuna No ilmanko se huutaa noin hitosti. turvallisemman tilan periaatteella Keravan kaupunkikirjastossa. Tosi lyhyet välitykset. Olikohan kaikista lyhyimmät mitä saa? Ei voi jousi ottaa tietenkään pois tolleen suoraan vaan. Niin tästä, vaikka siinä se merkki onkin. Se vaatii se, että pitää purkaa. Eihän siinä muuta tarvitse kuin iskari ottaa irti. Se on mulla työkalu. Otetaan jousi pois. No ei oo työkalu. Sinua varten. Siinä vanhassa maailmassa, mihin minä olen Mikäs se nyt oli? tullut ja oppinut, tällaiset asiat kuin toisten kunnioittaminen Ja se tuo kuuluu täysin ratsatset. niin kuin normaaliin kohteliaisuuteen ja hyviin tapoihin. Niin miten voi olla niin, että vuonna 2025 ihmisiä opetetaan käyttäytymään kunnolla, kun se pitäisi olla meidän kristillisessä perinnössä täysin sisäänrakennettuna, että me kunnioittaa jokaista ihmisolentoa. Tietenkään oikeestihan, jos auto on lattialla, niin eihän siitä nyt voi ottaa jousta pois. Mutta Ja syövytetään. tää on peli, niin tässä. Viimeinenkin ripe, mikä meillä on normaalista inhimillistä kanssakäymisestä. Ja tällä hetkellä meidän niin kuin, lukeneisto Mihin se tulee tuonne? opettaa meidän kanssa tämmöisillä tavoilla. Oi. Vähän niin kuin siellä Ei oo iskaria. koulussa Lähteeköhän se jousi? tyyppisesti. Joo, no. olla huolissamme tästä Nyt on hyvä. instituutiosta. Meillä on kuitenkin demokratia tällä hetkellä olemassa pitäisikö tälle tehdä jotain? Ei tarvita mitään jousia. Jui. kulttuurivaikutuksia vähän liiankin demokraattisesti, mutta nehän ei toimi sillä tavalla, vaan maailma on oikeastaan Nyt on enemmän pulkka. ylhäältä alaspäin. Että yliopistoista mistä koulutetaan, sieltä ne valuu ja se tulee ylhäältä. Tai sitten jos median Otetaan ne työkalut. tietty määrä ihmisiä ja sitten puolet niistä on tietyllä kanavalla ja asiat kääntyy, vaan pikemminkin se on, että se jolla on instituutiot hallussa, niin No nastoista, että se hyötyy, että ilman nastoja niin se on vielä surullisempaa se elämä. periferioihin, että kyllä se on hyvin Mutta siinä ne hyödyt sitten onkin. mitä me tuotetaan ja mitä ihmisille koulutetaan. Tää on niin kevyt peräinen tää auto. No nyt ei olla, no just otin ne jouset pois, että olisi voinut näyttää tämän painojakauman. Nyt se ei enää täsmää, kun ei ole joustakaan. Oliko se jotain 67% painosta oli etuakselilla? Ilmaista. Itse sanoin tuossa alussa 1000 henkelästä viitekehyksestä, niin nythän on sillä tavoin, että Niin sitä voisit miettiä. kansankirkko, joka ehkä ei enää sitä ole, mutta kuitenkin on evankelistinen Mullakin on, kirkko, ei ole vararengasta perässä ja tankissakin on vaan puolet. eikö nyt ole kuitenkin nähtävissä se, että kirkko haluaa muuttaa No itse asiassa tälleen pysty katsomaan, että sanomaansa tai omaansa siten, että se täällä edessä oli paremmin 234, niin no se ei suoraan täsmää, kun se on eri mittaa. Tää on 6,5 tuuman jousi, 234. Täällä, niin, no ei näitä voi suoraan verrata, tää on eri mittainen tää jousi. Onko ymmärrettävä oikea sana, mutta siis Mutta täällä on jäykemmät jousit tietenkin takana, ei kun edessä, kun siellä on niin paljon painoa. No, it's not using the car paint shader. This is bigger and heavier car, which means that this is in a way this is a smoother ride, but this is also
sluggish. Not so agile as Satsuma. Yes, you can 80 style springs put in the rear. Longer springs in the rear and shorter springs in the front. No, kyllä se mun mielestä kansakunta ajatuksen vastustuksessa se on semmoinen keskeinen meidän elämänmuodon osa. Kyllähän tällä ihan näinkin ajelee. Tuppaa vaan vähän vetelemään tuon perään. I don't know because I don't know what the spring rules are in real world. So in this case, every spring is inspection legal because I have no knowledge where to draw the line. Yes, springs can broke in a way that they lose their tension. Yes, maybe make so that the springs need to be comparable. It's difficult to handle when you are missing a spring. Tätä liberalismin individualismia tässä niinku semmoisena käytäntövoimana, joka tuhoaa meidän yhteisön. Se tuhoaa myös No, there is no alignment for the lights, so they will pass if they work. I don't know, we don't have a tachometer. But depending on the engine tuner, yes. It's pretty low revving engine maybe. We can try the keyboard controls. Of course, now that we don't even have a spring, it's a little bit different thing. Ihmiset jollain tavalla sitten käyttäytyy oikein ja sopivasti, mutta ei niin, että me kristittyinä oman vaistomme mukaisesti hyvään pyrkien ja yhteiseen hyvään pyrkien. Smoothing is brake and throttle smoothing is good thing to be on, maybe. This is impossible without the spring. Pulls to the left all the time. Yes, you need to wait for the coolant to get warm.
Niin en tiedä, pitääkö niiden näyttää enemmän sivuille niiden toisten valojen sit. Mä en tosiaan tiedä, miten ne oikeassa elämässä on säädetty. Mikä niiden sit käyttötarkoitus on. Mutta eihän sillä nyt sinänsä ole mitään väliä, jos ne näyttää mihin sattuu, koska kyllähän sitä näkee joka tapauksessa, mihin sitä ajetaan, jollei ne valot ihan pimeitä. Ei tuollaista kukaan kuitenkaan tuu sanomaan, että sun valot on ihan päin helvettiin. No se on totta, mutta noi tietokonekuskit ei tunnu kauheasti välittävää siitä, että ei näe yhtään mitään. Ei tää on ihan mahdotonta testata tätä ajamista. Tuolta puuttuu jousi. Sit käy näin. Tämmöisen petoksen käyttäen ihmisten saadakseen ihmiset alistumaan mun mielestä täysin epäkristillisiin käsityksiin siitä, mikä on pyhää ja hyvää. Haluatko jatkaa tästä? On montakin asiaa, kun muistaa tuttua, mutta kyllähän siis se on tavallaan selvää, että tämmönen historiallinen Totta kai on vaikeampi ajaa ilman rattia ja polkimia, tai siis näppiksellä lähinnä. reformaation jälkeistä ajasta Varsinkin tässä kunnossa olevalla autolla. kehityskulusta, mitä siellä on, että se on syvä Tehdääs niin, että kokeillaan uudestaan alusta. aatehistoriaan. Ehkä eniten tähän, kenen maa sen uskontoperiaatteeseen. Jo, ainakin näppiksellä korostuu se, että jos se auto ei ole sellaiseen balanssiin säädetty, että se menee suoralla tiellä, niin sitten se on niin tuskasta. Ratilla pystyy kompensoida sellaista aina, jos se vähän vetää johonkin suuntaan. Israelia ja sitten se Niin siksi ainakin se on tärkeää, että se pitää saada niin kuin menemään suoraan se auto. raamatullinen käsite, että Paavali jo Ateenassa puhuu siitä, että Ei, siis se fleetariauto on ihan erilainen sitten taas maasta toisaalta kuin kasvoi tämä. Ajat ja asumisen. Se on ajat. iso painava auto. On sota menossa vähän siellä ja täällä ihan konkreettisesti. Missä on mutta jos ajattelen, niin ehkä vähän parempi painojakauma ja sitten toi tämä sota on voitettavissa. painopiste on alempana. Mun mielestäni siis tää heimo Se on niin kuin ajaisi jollain veneellä enempi. tarkoittaa sitä, että me kuulumme meihin. Siis me olemme maanmiehiä toisillemme ja naisia. Sillä tavalla, että me vain vastustetaan asioita, vaan meidän pitää löytää uudestaan se, mikä meitä yhdistää. Summerkaari fleetariauto, sehän on ihan helppo ajaa näppiksellä. Eihän siinä ole mitään ongelmaa. Et ei kannata siihen ainakaan verrata, koska sitten on tuskallinen elämä kyllä tässä pelissä. Niin, nyt mä ajan näppiksellä tätä. Nyt jousikin on paikallaan, niin tällä voi ajaakin. Tosin mulla on noin nappulat on tuolla vasemmalla kädellä. Mä en ehkä niillä osaa. Vasemman käden sormilla en osaa ajaa niin hyvin kuin oikein käden sormilla. No, you just need to get offset wheels
for it to make look better. But that's how cars looked back in the day. The tires were took inside the fenders, very deep, depending on the car. Joo, varmaan olisi parempi, jos laittaisi numpadin noin kontrollit tähän. Yeah, it's missing the... I have the part laying down in the garage, but I haven't installed it. Because I would need to remove the whole instrument panel so I can attach it. I haven't bothered to do it. No, this is not the survival survey, this is test survey. Now I'm stuck in the uphill. I don't know, maybe the studded tires should have more grip, maybe. Maybe. But how much? It's hard to say because this car is... It has so little weight in the rear. If I had more weight in the rear, it would be balanced. We can try, by the way, we can try this. Kannattaa kasvojen peittämisen kieltämistä kaduilla. Uutissuomalaisen USU-gallupin mukaan 64% kannattaa kieltämistä. Let's put TCS. Miehet tukevat kieltoa useammin kuin naiset. Traction control. Ja yli 70-vuotiaista peräti 73% on kiellon kannalla. Now it has a traction control, which allows only 50%. Hollannin vaaleissa tasapeli toistensa täydelliset vastakohdat jakavat vaalivoiton. Let's drive it 75. Hollannin parlamenttiin. This feels pretty odd. I have a full throttle and how about 1? No, I went wrong direction. 25.
see how this feels. And take throttle smoothing off. It almost feels like it needs to be 0 or nothing. I don't know how this feels. This is pretty odd. It doesn't... I die. I have to do it like this. I have to move the car so I don't die. Maybe it's the stability control that works better than traction control. Let's try that instead. Joo, ei ollut kyllä ihan hyvä. Mitähän siinä tapahtui? Rengas puhkesi. Ei ollut kyllä stability control. Eturengas ja takarengas puhkesi. Menikö niistä toi... Täällähän meni ihan nollaan. Taitaa kuule olla ne stability controls and traction controls are for the better cars. Not for old seat boxes like this. Can I fix the tires? Chunky tire. Is that also? Yes, chunky tire. No, it couldn't do it that. Joku irtos.
Something well off. Seat has broken off. Yes, I can try. I tried to fix the tires, but I don't think it works if the tires are installed. Let's see. It's probably something I cannot fix when the tire is installed. I would need to change the tire. Yes. I tried that. Condition ehjä. This is difficult cheating in. Chanketire. It would be a lot easier to just chunk it like it's supposed to be chunked. It's impossible. Unless they take the tire out, but I don't think I have other tires. Can't chunk it like that. I have long tires. That's the problem. And obviously this is also bent. This suspension is bent.